Joo, okei, eli mut haastettiin kerran selittämään, miten nämä sijamuodot suomen kielessä toimii. Ja sitten mä päätin, että mä teen siitä vielä videon, niin sitten jos joku haluaa kuulla, niin saa kuulla sen vielä vähän suunnitellummin kuin silloin viimeksi. Koitan myös pitää tämän aika yksinkertaisena, että vältän sellaisia hirveän monimutkaisia kielioppitermejä tämän videon aikana sitten, että ei tarvi siitä huolehtia. Sitten ihan lyhyesti, että nämä nominit on siis substantiivit, adjektiivit, pronominit ja numeraalit. Ja ne kaikki taipuu näissä sijamuodoissa samojen sääntöjen mukaan. Ja sitten nämä selitykset tässä videossa on lyhyitä tiivistelmiä, ja ne ei kerro kaikkia käyttötarkoituksia, mitä niille on, mutta kertoo kyllä ne tärkeimmät, sen tavallisimman käyttötarkoituksen, mikä niillä on, ja sitten sen pystyy ymmärtää silleen nopeasti. Joo. Ekaksi käydään läpi nominatiivi, ja se tunnetaan ehkä paremmin perusmuotona. Ja se on usein lauseessa subjektina eli tekijänä, ja vastaa kysymyksiin kuka, mikä, millainen, tai ketkä, mitkä, millaiset. Ja suomen kielessä sille ei ole omaa sijapäätettä, että se on vain se sana tavallisena ilman mitään erikoista. Ja meidän esimerkkisanan käytetään sanaa sopuli, niin se on nominatiivin yksikössä sopuli ja monikossa sopulit. Ja lause voi olla vaikka Alisa on sopuli. Sitten seuraavaksi on genetiivi. Genetiivi tunnetaan myös omistusmuotona, ja selkeästi siitä nimestäkin päätellen se ilmaisee omistussuhdetta. Yksikössä sen tunnus on n ja monikossa in, en, den, ten tai ten. Ja yksikössä nyt täällä meidän esimerkkisanalla se on sopulin, ja monikossa kaikki on yhtä oikein sopulien, sopuleiden ja sopuleitten. Ja tässä on esimerkki lauseena, sopulin viha on suurta. Joo, sitten seuraavaksi meillä on partitiivi, ja löytyy tällainen termi kuin osanto, niin kopioin sen hienosti tohon. Eli siinä tekemisen kohde on vain osa kokonaisuutta tai ei ole rajattu. Että vaikka syön ruokaa, sä et sano, että sä syöt sen kaiken ruoan, vaan pelkästään osan sitä ruokaa tai jonkin tuntemattoman määrän sitä ruokaa. Ja tunnus on a, ä, ta tai tä. Eli tuon esimerkiksi nyt sopulja, sopuleja, sopuleita on siis ne monikkomuotot. Ja esimerkkilause voisi olla ystäväni rakastaa sopuleita. Joo, tämä akkusatiivi on vähän hankalampi. Meillä ei ainakaan ollut sitä koulussa, mutta se on ihan käytetty kuitenkin. Se muistuttaa vähän sitä nominatiivia ja genetiiviä. Ja onkin toiset termit nominatiivi ja akkusatiivi, joka tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että se ei sisällä mitään erikoista päätettä. Ja sitten genetiivi ja akkusatiivi, missä se pääte on sama eli, kuin genetiivissä, eli pelkkä n. Eli tuossa on nyt sopulin kanssa se menisi sopuli, sopulin, riippuen siitä, että millainen se yhteys on, ja monikossa se on aina sopulit. Esimerkkilauseita on nyt osta sopuli, tai naapurini aikoo viedä sopulit. Sitten essiivi tunnetaan myös olosijana, ja siinä tunnus on na tai nä, riippuen siitä, että millainen se sana on, ja se ilmaisee olemista, vähän sellaista ehkä abstraktia olemista. Et yksikössä se on sitten sopulina, monikossa sopuleina. Ja lauseessa sen voisi laittaa muodossa, olisi varmasti hauskaa elää sopulina. Tai niin, eikö se olisikin? Sopulit, niillä on varmaan aika rentoa ja kaikkea. Mä en usko, että sopulit hirveästi stressaa mistään. Joo, tää meni ehkä vähän, joo. Ei se mitään. Mennään seuraavaan sijamuotoon, joka on siis translatiivi, eli tulosija. Tunnus siinä on KSI ja se ilmaisee muuttumista joksikin. Eli sopuliksi yksikössä ja monikossa sopuleiksi. Esimerkiksi lauseen, minkä voisin rakentaa translatiivilla on tahtoisin niin kovin muuttua sopuliksi.
Nyt musta tuntuu, että näissä alkaa olla joku tietty teema. Ehkä mä oonkin aina halunnut olla sopuli. Ei, mut siis joo. Nämä oli tällaisia yleisiä. Sitten seuraavaksi mennään sellaisiin kuin paikallissijat. Paikallissijat on tällainen kattotermi, ja ne ilmaisee sijaintia, liikettä ja aikaa, ja ne voidaan jakaa vielä sisäpaikallissijoihin, joita on inessiivi, elatiivi ja illatiivi, ja sitten ulkopaikallissijat adessiivi, ablatiivi ja allatiivi. Noi sisäpaikallissijat ilmaisee sitä, että se on niinku tavallaan jossain jonkin sisällä enemmänkin, ja ulkopaikallissijat enemmän jonkin luona tai jonkun pinnalla tai niinku silleen. Ensimmäinen sisäpaikallissija on inessiivi, ja se vastaa kysymykseen missä. Sen tunnus on SSA tai SSR, riippuen, että mitä vokaaleisiin sanassa on, ja se ilmaisee sijaintia jonkin sisällä, vaikka sopulissa, sopuleissa. Ja että se on selkeämpää, niin esimerkki lauseena on sopuleissa on jotain sanoin kuvaamattoman kaunista. Joo, tämä elatiivi kertoo, että mistä jokin on. Että jos sä kysyt mistä, niin sit saat sen selville. Sen tunnus on STA tai STää, ja se ilmaisee liikettä jostakin. Esimerkiksi sopulista, sopuleista. Ja lauseena tuossa on, minkä keksin päästä hetki sitten, sopulista voi saada paljon iloa irti. Mikä on ihan totta, ne olisi varmaan tosi kivoja lemmikkejä. Joo. Kannattaa hankkia sopulilemmikki, jos tulee mahdollisuus. Ja viimeinen sisäpaikallissija on illatiivi, ja se kertoo, että mihin. Tuo oli vähän hankala niin kirjoittaa lyhyesti, mutta siis sen tunnus on joku vokaali ja n, tai h, vokaali ja n, tai sitten c. Ilmaisee sisään tulemista, ja siis toi vokaali on niinku siitä, että mihin se sana loppuu, niin sitten toi vokaali on se sama vokaali, mikä siinä niinku kantasanassa oli. No toi sopuli ehkä vähän selventää sitä, että kun sopuli loppuu iihin, niin sitten siihen tulee sopuliin, monikossa sopuleihin. Ja esimerkki lauseena meillä on sopuliin on helppo kiintyä, ja mä oon ihan varma, että se on täysin totta oleva lause. Totta kai sopuliin helposti kiintyy. Sitten mennään ulkopaikallissijoihin. Ensimmäisenä adessiivi, joka kertoo millä. Ilmaisee jonkin päällä, pinnalla tai lähellä olemista. Ja se on nytten taipuu sopulin kanssa sopulilla, sopuleilla. Ja mun esimerkkilause on sopulilla voi olla salakavalia ajatuksia. Ja vaikka mä nyt sinänsä uskon, että sopulit on aika viattomia, sulosia otuksiin, niin ei sitä tiedä, ehkä ne vaan esittää. Nyt on vuorossa ablatiivi, vastaa kysymykseen miltä. Sen tunnus on LTA tai LTää, taas riippuen siitä, että minkä se sana on, mitä halutaan taivuttaa. Ja se ilmaisee liikettä pinnalta tai pois jonkin päältä. Tossa nyt meidän suloisen esimerkkisanan kanssa se olisi sopulilta yksikössä ja monikossa sopuleilta. Esimerkki lauseena, tuolta sopulilta irtoaa jotain limaista karvaa. Ja toivottavasti se sopuli on ihan terve, mutta toi ei kyllä kuulosta ihan normaalilta. Joo, anyway, seuraavaksi meillä on allatiivi, viimeinen ulkopaikallissija. Se kertoo vastauksen kysymykseen mille. Sen tunnus on LLE, ja se ilmaisee siis liikettä jollekin pinnalle, jonkin päälle tai lähelle. Tai sopuli taipuu allatiivissa sopulille tai sopuleille monikossa. Ja sitten esimerkki lauseena on, tuolle sopulille täytyy antaa kunniamitalia. Kattokaa nyt, se selkeästi etsii jotain aika tärkeää ja on niinku tunnollinen, että kyllä se oikeasti ansaitsee kans sen mitalin. Joo, sitten nämä 3 seuraavaa on vähän tällaisia harvinaisempia ja niitä ei käytetä hirveän usein. Niin, ekaksi on abessiivi, sen tunnus on TTA tai TTää ja se ilmaisee puuttumista. Abessiivissa sopuli taipuu sopulitta yksikössä ja monikossa sopuleitta. Esimerkiksi emme voi jatkaa matkaa sopulitta tai ilman sopulia. Se on ihan kauniisti sanottu, mutta ei se kyllä ole hirveän päivittäisessä käytössä. Sitten on myös instruktiivi, ja sitä käytetään lähinnä sanonnoissa.
Sen tunnus on N ja se ilmaisee keinoa, välinettä tai tapaa. Sopuli ei ainakaan taivu instruktiivissa, mutta monikossa se taipuisi sopulein. Esimerkiksi aiomme vallata tuon linnan sopulein, eli sopuleiden avulla. Joo, kyllä mä luulen, että sopuleilla voisi vallottaa jonkun linnan, tai siis kukaan tuskin on varautunut puolustautumaan sopuleita vastaan, niin siinä on sellainen tosi hyvä yllätysetu. Viimeinen suomen kielen sijaimuoto, joka meillä on käsittelemättä, on komitatiivi. Se on myös harvinainen ja lähinnä sanontien yhteydessä käytetty. Sen tunnus on ine ja omistusmuoto. Ja se ilmaisee seuraa, että jokin on jonkin kanssa. Että sopuli sitten taipuisi, että se olisi sopuleine plus omistusmuoto. Eli sitten kaikissa persoonoissa se olisi sopuleineni, sopuleinesi, sopuleineen, sopuleinemme, sopuleinenne ja sopuleineen. Esim. Kuningas saapuu vierailulle sopuleineen. Ja onhan se aika vakuuttavaa, jos joku kuningas tulee sopulien kanssa vierailulle. Et mun mielestä sekin on ihan varsin käypä lause. Joo, tosiaan nyt, jos joku jakso kuunnella mua näin kauan ja kesti tätä juttua sopuleista, niin toivottavasti video auttoi selkeyttämään asioita, jos jokin oli epäselvää. Ja sanokaa vaan, jos on jotain muita aiheita, mistä pitää tehdä videoita, niin voin katsoa, että jos se onnistuu. Että joo, kiitos ja näkemiin.